No niin, se on moro. Eli tänään on se historiallinen päivä, että Metsolan verkkokauppa on avattu. Eli osoitteesta www.metsola.info ja sieltä verkkokauppa, niin löytyy meidän nettikauppa. Toistaiseksi siellä on lähinnä Husqvarnan tuotteita, jonkun verran erilaisia metsätarvikkeita, mutta lisäillään tuotteita sitä mukkoa, kun kiinnostusta tuntuu olovan ja teiltä tullaan toivomuksia. Olen pyrkinyt tällä hetkellä sinne laittamaan semmosia, joita itse olen ajatellut, että myö piettäis koko ajan varastossa. Eli vältetään, ei oo myymistä, mutta koko Husqvarnan tuotevalikoima on käytettävissä. Eli ne mitä siellä ei oo, niin voidaan myydä sitten toimitusmyyntinä. Rahan käsittelyn osalta löytyy kaksi vaihtoehtoa. Eli sitä mahdollisuutta, että maksa sen siinä ostoskorin yhteydessä tilatessa, niin meillä ei ainakaan vielä oo, vaan laitetaan lasku etukäteen maksettuna ja kun suoritus näkyy meillä, niin sen jälkeen liikahtaa tavara. Toinen vaihtoehto on matkahuollon rahtiennakko, eli siinä vaiheessa kun käypi tavara hakemassa, niin voi sen myös maksaa. Rahin osalta siinä on noin 8 € hinnan ero, eli minkä matkahuolto ottaa siitä rahan välittämisestä. Eli jos sen haluaa sijaistee, niin valittoo silloin kohan lasku etukäteen maksettuna. Ja myö tyrketään lasku sähköpostiin. Eli tämä tekee se sähköpostikohta siellä huolellisesti sillä tavalla, että se sähköposti tulloo oikeasti oikein. Ja ostoskorin tilausruudukko aukeaa sinne vasempaan alanurkkaan. Eli jos tullaan tilanne, että näyttää, että sitä ei mistään löydy, niin se on siellä vasemmalla alla. Tarjoustuotteeksi pistin sinne tämmöiseksi vähän niin kuin avajaistarjoukseksi 550 XP G Mark 2. Niitä tulloo mulle muutaman 10 konne erää tuossa kuittenvaihteessa huhtikuun alkupuolella. Eli jos semmoista konetta tekee mieli, niin tarjous kannattaa hyödyntää suhteellisen näpsäkästi. Koneita ei tule riittämään kaikille. Ajoleikkurit tulloo meillä tämän kuun viimeisellä viikolla. Ja niitä päästään toimittelemaan sen jälkeen. Rahit tuonne Kuopio-Jyväskylä-Oulu-akselille onnistuu sillä tavalla, että kun käyn kyseisissä kaupungeissa puunkaatokeikalla, niin pystyn tuomaan ilman erillistä verotusta ne koneet ihan kotipihaan asti. Tai jos sattuu asumaan tuossa matkan varrella, joko nelostaa vitostiellä, niin kuljetus ei ole mikään ongelma. Ja takkuut hoituu missä tahansa Husqvarnan valtuutetussa huoltoliikkeessä. Eli siinä verkkokauppa-uutisia. Kevät on vielä jonkun matkan päässä. Täällä saattaa ainakin tällä hetkellä pikkusen lunta. Mutta jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin eiköhän ne juhannukseen mennessä ole suhteellisen vähissä. Elikkä verkkokauppa osoitteesta www.metsola.info ja sieltä valikosta verkkokauppa. Pistäkää postia tulemaan, jos siellä on jotakin hämminkiä, tarvitsetta jotakin muuta tuotetta, mitä sieltä ei löydy. Tai jos on jotakin kysyttävää tuotteesta, niin postit esimerkiksi mulle osoitteeseen jooni.toppi@metsola.info.
ei tämän kummempia. Työn iloa kaikille. Tehkää turvallisesti ja hyvää kevättä. Se on moro.